Moi, mä oon Kasi. Tässä videossa me laitetaan limupulloja pakkaseen eri ajoiksi ja katsotaan mitä niille tapahtuu. Mä en yhtään tiedä, että tuleeko ne räjähtää vai mitä niille tulee tapahtumaan. Lähdetään sitten laittaa limupulloja pakkaseen. Ei muuta kuin mennään. Otetaan limut täältä. Ja sit pakkaseen tänne. Noin. Nyt on kaikki pakkasessa tunnin päästä. Nyt on tunti mennyt ja aika ottaa eka limupullo. Olikohan se tää? Joo, täällä. Tää on, kattokaa, ihan tällaista normaalia. Mennään tonne vessaan avaa tää. Eli nyt on tällaista ihan normaalia. Sitten kuopataan. Tää on vähän jäähilemäistä tullut. Maistetaan. Ihan jäähile. Otetaan sitten seuraava limu. Se on ollut nyt 3 tuntia. Otetaan vaikka tää. Mennään Tänne, miltä se nyt näyttää. tällaista. Onko se jäässä vai ei? Tää on vähän tällä jäässä. Kattokaa, tää on ihan jäähilettä. Täällä on osa tollasta ihan nestettä, osa tommoista ihan jäähilettä, kuten tuossa korkissa. Kun mä otin tän, niin tää oli ihan vähän jäässä, mutta nyt tää on ihan tämmöstä jäähilettä. Katsotaan sitten myöhemmin se 5 tunnin versio. Nyt se onkin ollut 6 tuntia, kun tuli treenit vastaan. No, otetaan. Täällä. Aika jäisen näköistä on. Onko se ihan jäässä? Sitten tavataan. Elää räjähdä, elää räjähdä. Tää räjähti. Täällä siis räjähti nää kaikki limut tänne vessaan. Onneksi laitettiin Mauno ulos. Siis Maunohan on meidän koira. No kaikki ihan kokis jäähileessä. Mitä? Tämmösiä. Ihan kokiksen makuisia. Mutta kans jään. Ja pitää alkaa nyt siivoamaan. Muistakaa tilata kanava ja tykätä videosta. Ei todellista. Tää räjähti.